Kadonneen malesialaiskoneen etsintää ja keinotodellisuuden lumoa. Siinä alkuillan aiheitamme. Tervetuloa uutisiin. Reunionin saarelta etsitään lisää mahdollisia malesialaiskoneen osia. Yleisurheilijat antoivat viime vuosikymmenellä satoja epäilyttäviä dopingnäytteitä, joita ei tutkittu tarkemmin. Keinotodellisuus on vähitellen hiipinyt pelimaailmaan ja se tarjoaa pelintekijöille loputtomia mahdollisuuksia. Sitten katsaus tulevaisuuteen. Keinotodellisuus on vähitellen hiipinyt pelimaailmaan ja nyt puhutaan jo pelaamisen uudesta aikakaudesta. Helsingin Assembly-tietokonefestivaaleilla nähtiin esimerkkejä virtuaalipeleistä. Televisio voi valitettavasti antaa vain kalpean aavistuksen siitä, millaisissa maisemissa uusimman virtuaalitekniikan käyttäjät jo matkaavat. Mä seison nyt tän uponneen laivan kannella noin 50 metrin syvyydessä ja nämä pikkukaloja mun ympärillä. Itse asiassa tässä menee just aivan mun vierestä sinivalas, joka kattoo mua silmiin. Pari vuotta sitten kehitetty Oculus Rift-silmikko toi keinotodellisuuden pelimaailmaan ja tällä hetkellä virtuaalisuus muuttuu sykäyksittäin yhä todellisemmaksi. Nyt katsellaan ympäristöä ja kuullaan ääniä, mutta ensi kesän aikana niin ihmiset alkaa näkee omat käteensä virtuaalitodellisuudessa. 4. vaiheena niin ihmiset pystyy itse alkaa liikkumaan siinä tilassa. Eli he näkevät sen tilan, he kuulevat sen tilan, he kokevat sen tilan. Ja se on tämä Star Trekin lupaama holodekki siinä vaiheessa sitten. Pelintekijöille keinotodellisuus tarjoaa loputtomasti mahdollisuuksia. Avaruusalus esimerkiksi tuntuu todellisemmalta kallisteluohjaimen takia. Kehon liike siirretään tänne peliin. Ja sama tuoli löytyy sieltä avaruusaluksen ohjaamosta ja sitä kallistelemalla pystytään sitten ohjailemaan. Peli voidaan kehittää myös fobian eli vaikkapa korkean paikankammon ympärille. Vertigo-pelissä kävellään huikeissa korkeuksissa kapean rakennustelineen päällä. Keinotodellisuutta on käytetty perinteisesti eri fobioiden hoitamiseen. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun tällainen on tehty, että mä tavallaan toistan jo aikaisemmin tehtyä. Tulevaisuutta ajatellen tämä kaikki on vasta esimakua. Virtuaalitodellisuuden hyödyntäminen ei jää pelkästään viihdeteollisuuteen, vaan se tulee läpäisemään yhteiskunnan kaikki osa-alueet. Opetus. Sen sijaan, että sä kuulet Rooman historiasta, niin sä voit itse istua Kolosseumilla ja nähdä, että millaista siellä oli. Tai asuntonäyttö on toinen, mitä mä oon käyttänyt esimerkkinä. Eli sen sijaan, että mä katselen netistä kuvia, että mihin kämppään mä haluaisin muuttaa. Mä laitan maskin silmille ja mä olen itse siinä asumassa. Keinotodellisuudessa on varmaan aina upea sää, mutta ei se hassumalta näytä tässä tavallisessakaan maailmassa. Tonin ennuste ulottuu perjantaihin asti.